Joo, minun musta herkku tultiin kaupalta himaa ja tsumppaa ja tsumppana toimii Afrika luomu tsumppa pahtoaste 3. Ihan juotava halpiskahvi, mutta vähän erikoinen maku. Joo. Joo, tuli käyty Lidlissä ja Prismalla taas ja viikon ruuat taas ostettu, niin. Nyt saatu autoveronkin tuossa maksettua pois ja pystyy ajelemaan taas. Joo. Kun on hyvä. Katsotaan Lidlin kassia ensimmäisenä. Ensimmäisenä on tämmösiä halpis tiskihanskoja, tuupäkki. Sitten tää hyväksi todettu WC ilman raikasti sitruunan tuoksuneen. Sitten Minille pari seepan märkämuonaa. Sitten oli kassalla seilissä näitä halpis sykkäreitä tohon himaa. Sitten oli seilissä koudajuusto. Sitten oli seilissä lihansa kuoreton nakki ja -30 maksalaatikko. Sitten yksi Berliinin munkki iltasumpan kanssa. Sitten oli se edes joku salmiakkinamu. Sitten noita hyväksi todettu eukalyptus menthol namuja. Ja sitten oli keksiä se edessä. Ja oli tuo Lidlin osuus oli tasan 20. Ja. Joo, sitten katsotaan tuota noin Prismaa. Pari jogurttia eri makuisia, kotimaista kirjoja keittoista, karpuukulla leipää, sitten Adrian parempi naudan jauhalihaa, 10 roseenta, sitten HK ohoin ohut ylikypsä, saalupalvi kinkku, sitten kotimaista jotain halpis, mikä tää nyt on, kasvisrasvasekote, sitten tunaa öljyssä, ja sitten kotimaista sipulia, liha, hoviruuan lihapiirakkaa, sitten tomaattimurskaa, sauna juomat tuohon. Tämmöisen säkin mennään tää Prisma ruokapuoli ja. Sitten jatketaan Prismaa. Iso säkki kriitten. Tuoret pepperiä 16 rullaa, sitten oli seilissä. Nämä on viime viikolta osa, mutta kuvataan nyt. Sitten oli seilissä näitä kynttilöitä melkein puoleen hintaan. Sitten panteri, mentolnamu, sitten rempon mansikka tuuttiin. Joo, osa säilistä on viime viikolta, mutta tätä unohtu kuvaan. Sitten Prismalta löytyi tämmöiset IJS:n olopöksyt, niin OVH oli jotain 25 €, nyt lähti 13 €, niin ihan jees, mä olisin ostanut tänään toiset, mutta ne oli jo kaikki mennyt. Ja. Joo. Sitten vielä viimeinen viime viikolta, niin viime viikolla löytyi Platoon Blu-ray hintaan, mitä tää oli, 6,95, niin. Helmi-leffa aikoinaan käytiin katsomaan leffassa, että yksi vuoden parhaimmista leffoista. Joo. Eikä siinä muuta kummempaa, niin oikein hyvää viikkoa taas ja tsemmoro.